hirveän väsynyt. Mä nukuin tosi huonosti, mä heräsin koko ajan. Ja... Mut kello on jotain yli 8 ja rupesin tässä just aamupalalle. Mitä sinne? Rupesin just aamupalalle, eli 2 hapankoppoa. Ja kohta lähden töihin. Mä tulin just kotiin töistä ja mun pitää lähteä äkkiä käyttää koirat ulkona ennen kuin Sari tulee, koska mä värjään sen hiukset. Mulle tuli yksi pieni paketti vielä ylläri Cybershopista. Ja siellä on... Wait for it. Pipo. Tämmönen iso, muhkea tupsupipo. Kokeilen sitä kohta. Ja... Wait for it. Ja myöskin 2 paria verkkosukkahousuja. Nää toiset on tämmöisellä pienellä verkolla. Ja toiset on sitten tämmöisellä isolla verkolla. Elikkä tällaisella hieman isommalla ja nämä pienemmällä. Joten täytyy kokeilla. Musta tuntuu, että nää on niinku tulossa takas fashioniin, kun mä törmään koko ajan näihin verkkosukkahousuihin jossain netissä, niinku V-Heartitissa ja muualla. Joten mä tahdoin tilata niitä pari. Ja mä itse ajattelin niitä vähän lähinnä niinku vaaleiden rivittyjen farkkujen, mistä löysien kanssa. Tai sitten myös ihan niinku jonkun mekon kanssa, mutta verkkosukkahousut on vähän semmonen, että ne pitää osata yhdistää ehkä oikein, ettei niinku tuu semmonen, tiettikö, semmonen vipa mistä. Joten täytyy testailla vähän asuyhdistelmiä. Ehkä sopivin hattu ikinä. Tää on tämmönen just sopiva iso. Tiettikö, kun mulla yleensä ongelma on se, että ne pipot ei tarpeeksi niin isoja, kun mulla on niin iso pää. Niin tää on, koska tänne jää niin vielä ylimääräistä tilaa ja tää tupsui jättimäinen. Ja... I like it. Kello on 8 ja Sari lähti tossa vähän aikaa sitten ja mä söin vähän ruokaa ja... Pitää katsoa vielä toinen Emmerdale katsomasta, kun mä enää vielä kerinyt sitä katsoa. Mä paletaan niin paljon, että mä vaan hautaudun nyt tänne ja katson telkkaria vähän aikaa. Mä just tajusin, että mä en avannut myös joulukalentereita tänään. Mä olisin myös nukkumaan jo. Mutta otan nämä kalenterit ensin. Mä päädyin tuo 14. Here we go. Kuusi. Ei tee yhtään meillä suklaata, mutta no. Chewbacca. Mä en tykkää tästä Chewbaccasta. Täällä on hirveesti jotain tarkennusongelmia tällä mun kamerilla näkyy. Sitten. Baby Lips. Mulla on tää. Joo, mutta... Fuck, fuck, shit. Niin, siis mulla on jo tää, mutta tää on kyllä hyvä. Mutta näin siinä. Nyt mä syön tätä suklaa, kun mä olin syönyt tää äsken. Mutta tänään meni vähän pieleen tää päivä, kun... siis kuvaamisen kannalta. Siinä, että kun mä laitoin Sarin hiukset, niin... En mä oikein voinut kuvata mitään. Mä oon sen jälkeen vaan monnut sohvalla ja nyt mä oon niin väsynyt, mä haluan mennä nukkuun. Kompesen meikin. Mutta palataan huomenna uudella videolla. Mä huomenna jopa etsin kuvata jotain, mitä mä teen. Moi!